Hirvee. Juoma tehtiessään ne olisi kehumatti, luomu, mansikki ja emenämehu. No, onpa se tiukassa muovi tuossa päällä. Lyödäänpä sinne reikään ja aletaan maistamaan. Tämä ei ole kyllä. Ei ole herkullista. Omenat täytyy mennä 60%. Mansikka sosee 9%. Tässä on sitruuna täytyy mehua pistetty. Tämä ei kyllä. Ei ollut minun makuun. 0.5/5. Tuota en kyllä suosittele. Noin, olokahan ihmisiksi. Se on morjessa.